slompolovaikku saa miekkaa. Elämä erämaan sylissä, kapakat betonin kylissä, rako valkea vai pistohiekkaa. Suomen paras, Suomen paras, ylivertainen. Hyvää Liljanpäivän iltaa. Miksi isot miehet ajavat ympyrää tynnyrissä? Entä millainen mato onki maksaa yli 100 000? Saako piparkakkuja syödä toukokuussa? Kuinka monta keksiä mahtuu yhteen protopajaan? Minä olen Santeri Kinnunen ja kyllä, kyllä, kyllä tämä ohjelma on Suomen parhaat. Järviä sinä nää silmistä, kaunon tarttukkilaisfilmistä, kun te tehtyy alla pohjan. Mitä tekee aikuinen mies halutessaan pysyä ikuisena pikkupoikana, paitsi että menee naimisiin? Kirkkonummelainen miesviisikko teki oman ratkaisunsa, jonka myötä pihalle pystytetystä tynnyristä kuuluu tätä nykyä perkeleellinen pärin. Nämä Hornan veljet muodostavat Suomen parhaan surmanajoryhmän. Kirkkonummelaisen metsän siimeksestä kantautuu päivittäin kaksitahtisten 50-luvun alkupuolella valmistettujen javojen kiihottava ääni. Surma Salminen, Kanki Kuttormi, Huima Huupponen, Naurava Niemelä ja Rämäpää Rönholmi suuntasivat 3 vuotta sitten surman ajaja Onni Suurosen innoittamina kulkunsa omalle kiertoradalleen. Miehet rakensivat oman tynnyrin ja muodostivat surman ajoryhmän Hornan veljet. Toiset menee kaljalle ja ottavat tuopillisen, niin me otetaan vielä yksi kierros. Tai toiset menee puttaamaan, niin me otetaan vielä yksi kierros. Et siihen tulee semmoinen himo. Et se palautumisen hurma on kaikista parasta sitten, kun se lopettaa. Pitäisikö sanoa niin, että se on hauskinta, mitä voi housut jalassa tehdä? Legendaarisen Onni Suurosen vierailtua aktiiviaikanaan tuhansissa suomalaiskylissä täyttyi raitti seuraavana päivänä polkupyörillä omia temppujaan harjoittelevasta nuorisosta. Hornan veljet sanovatkin huimapäisen surman ajamisen tyydyttävän jokaisessa suomalaisessa miehessä asuvaa pikkupoikaa. Ensimmäisiä kertoja, kun ajettiin, niin me ajettiin tuossa lemmalla oikein perkeleesti, hampaat irvessä, ihan mahdottomia vauhteja, ja ihmeteltiin, että on se nyt kumma, kun se ei mene tuonne. Poukkoiltiin kuin pingispallo tuolla seinältä seinälle. Mutta kun siihen löytää sen rytmin, niin se menee tavallaan kuin itsestään. Sen jälkeen sitä ei tarvitse silleen ajatella, sitä ajamista. Kun sen hiffaa, se on yllättävän helppoa. Tänä kesänä harjoittelin uutta tuommoista temppua ja ihan pikkusen tipuin ja kylkiluu meni sitten siinä, kun oli toinen pyörä alla, minkä päälle tuli rähmälleen. Ei ole sen kummempia haavereita sattunut. Hornan veljet kiertävät 4 metrin korkeuteen yltävää pystysuoraa tynnyrin seinää. Tempun tekemisen perimmäinen motiivi löytyy haasteellisuudesta. Kun on kerran pyörän päälle noussut, on kokeiltava aina uusia asentoja. Eivätkä Hornan veljet halua ainutkertaista osaamistaan esitellä vain itselleen. Tynnyrin ulkoseinään on rakennettu myös erityinen yleisölehteri. Ne tulee tästä lähiympäristöstä kaverit katsomaan ja etupäässä ne on niin kuin poikia. Mutta toki naisia on, että voi niin kuin sitä tässä sanoa, että Rauma Martat kävi katsomassa, että se oli ihan mukava. Ja moottoripyöräkaverit, niin Stalin Pärtsärit ja tämmöiset, niin ne tulee oikein isolla joukolla ja soittelevat jopa iltaisille meille, että milloin te ajatte, että voiko tulla katsoa. Ja toki, kun se on semmoinen harrastus, niin eihän siinä mitään. Tervetuloa vaan. Hyvät naiset ja herrat, suomalaisen surman ajon kunniakkaita perinteitä jatkaa Suomen paras surman ajoryhmä, Hornan veljet. Suomen paras surman ajoryhmä, Hornan veljet, joka tynnyrissä kasvaa, se kunnialla kuolee. Hei! Kuolemaa uhmaten he kiertävät tynnyrissään.